Puumalaisen Marko Maatorilta terve. Myyntiin tulossa hieno 174 Versu. Vuosimallia 21 ajettu 5150 tuntia. Kuiken G5M kuormain eurosovitteella Selecto 3, softi hydraulinen varustelukko. Puskutuet, PKT-renkaat 480 70 28 edessä ja 580 70 38 takana. Etuset noin 20-25 pinnaset, takaset puolipitoiset. Takana 4 normaali lohkoa, on-offi, duomatikki, isopussit, eurokoukku, LED-työvalo löytyy, paneelimajakkaa, ajo-opastinta, sähköpeiliä. Hieno kone. Ja kurkatas vielä tonne sisälle. Hieno urakointikäytössä ollut kone. Ajo-opastin tulee matkassa. Löytyy takalasin pyyhin ja pesiin. Kaikki mitä tarvii. Ja vanha kunnon suunnanvaihto. Isommat remontit on tehty, pikavaihe suunnanvaihto vaihdettu keväällä 26. Samoin ura ja pumppu ja suutin. Tästä konetta sulle heti toimitukseen. Soita ja kysy lisää.